se näyttää, kun ne tunteet saa virrata kehon lävitse. Mä kerron nyt omakohtaisen esimerkin. Mä olin vähän aikaa sitten semmoisessa online-piirissä ja mä triggeröidyin ihan hirveästi, kun eräs henkilö rupesi jakamaan ehkä vähän epäolennaisia asioita ja otti tosi paljon tilaa. Se aiheutti musta sellaisen oikein kunnon vihan reaktion. Mä olisin voinut siinä tilanteessa vaan kuunnella ja teeskennellä, että mitään ei ole ja olla niin sanotusti hyvä ihminen. Mä päätin laittaa silmät kiinni. Mä päätin oikein tunteessa, miltä musta tuntuu. Mä olin niin vihainen ja mä annoin sen kaiken tulla, tapahtua ja mä tunsin vaan, mä keskityin siihen tunteeseen. Ja sen jälkeen, kun tää tunne oli mennyt ohi, mä avasin silmät ja mä pystyin katsomaan tätä henkilöä rakkaudella. Että onpa ihana, kun hän ottaa tämän tilan. Onpa ihana, että hänellä on niinku sellainen mahdollisuus, että hän saa nyt puhua kaikki, mitä hän pystyy. Ja tässä on tosi hyvä esimerkki siitä, että me voidaan joko tukahduttaa ja jäädä jumiin niihin tunteisiin, tai me voidaan antaa niiden virrata ja tuntea ne, ja silloin se tilanne saattaa muuttua meidän silmissä ja perspektiivissä.